Jaha, se on tuossa päivä. Semmonen tappaus nyt sitten eilissäpäivänä ajelin tällä lingolla, niin jos tässä saartin jo tuossa tapahtunut, että niin en tiedä mikään liekkää, mutta ruvetaanpa selvittämään, kun tuota tänne piti tämmönen patentti tehdä raatalangalla vetteen vähän niinku nippuun näitä systeemejä, eli kun tuota katsotaanpas tästä näkyykö kameralla, jos huomattaanpas tuohon vähän ylemmäksi tuolle johonkin nuille foolille, niin sieltä kun laittaa vejon päälle, niin jostain syystä löysistyi sitten tämä veto tuonne tuota, kun tämähän on sillä kitkakytkimellä tehty, niin silleen, että niin sillä on se kitkapyörä ja tämmönen hässäkkä, niin tämä mä oon ihan rennoksi tälle, että mistä se on oikein antautunut systeemi, niin lingosta hävisi sitten niinku vetoa. Se kyllä pelasi sitten kuitenkin niin ylä- ja alamäkkeen, niin, mutta tuota, niin sitten se teki semmoisen efektin, jotta niin tuota, kun alamäkkeen mentiin, missä ei tarvisi hirveästi edes momenttia jakaa, niin tuota, pysähtyi siihen ruoja sitten ja se loppui se veto ja sitten kohta lähti taas vetämään. Se vaan alkoi 1-2 tuommoinen homma, että niin en tiedä mistä lie ollut kiinni tuo juttu, mutta tämmöisen raatalangan kun tähän väliin vänkäs, niin se vettää vähän kirreemmälle tämän, että niin en kyllä usko sitäkään, että niin olisiko vaihteiston puolelta kitka pyörät kulunut se kumipinta sitä niin paljon jo tässä vaiheessa vielä, että niin tekisi tuommoisen jutun, mutta ehkäpä semmonen tappas, että niin otetaan tämä tuonne pajan puolelle ja ruvetaan kahtomaan, kiennetään tämä toisinpäin ja katsotaan vaihteistoa tuossa, että niin onko siltä jotain hajona tuolta vai mikä tiellä oikein on. Linko-osasto toimii hyvästi, ei ole mitään ongelmaa, mutta nyt veto häviää välillä, että niin kyllä siinä on, tämä on semmonen monivaivainen oikein, vaan liekö käytön puutetta, en tiedä. Pitää ajoa auto poikkeen tuosta ja laittu talliin tuo systeemi, niin ruvetaanpa ihmettelemään. Eiköhän se tuosta välistä rupee mahtumaan. Katsotaanpas nyt sitten lähtöönkö se kääntiin tämä värkki. Joo, siinäpä se on. Pannaanhan valoja mökkiin tuolta ja ovea kiinni.
pitää ruveta kahtelemaan. Mikä sitä nyt oikein? Vaivo. Mähän pitää kääntää tuossa huoltoasentoon, niin tuota polttoaine hanaa panna ensinnäkin kiinni tuolta. Ja tuohon tankin korkki. Pannaanpas kameraa vähän lähemmäksi, niin saattaa jotta näkyväkin tuolla. Tuollesti. Tankin korkkiin kannattaa joku laittaa semmonen tuota tänne tankkiin lunta. Joku semmonen tuota niin muovi tuohon väliin. Kun se kääntää ympäri, että niin ei rupee sitten roiskumaan pitkin lattiota. Tuossahan näkyy se kun muovi kääkelle oleva, niin otetaanpa tuo tuota, jos se nyt tuli. Noin, ja tuota pannaan se tuohon. Ja sitten kierretään torkki siihen. Lähtee vaan jengalle tuosta. Noin. Se sopii olla siinä. Siinä kun on semmonen venttiili tuossa piassa, jotta se sopii ilmaa tankkiin, kun sieltä otetaan polttoainesta poikkeen, niin tuota kannattaa joku tuommoinen laittaa siihen. Käännetäänpä tämä nyt sitten vaikka tuohon asentoon. Sitten käännetään linkun huoltoasentoon. Nostaa sen vaan nokalleen tuohon. Noin. Siinähän se värkki nyt sitten on vajaalla ja tuota niin tuolta ruvetaan sitten kahtomaan, että mikä sitä vaivua. Tuostahan sitä ruvetaan vientelemaan, niin nämä on 10 millisiä. 10 millisiä tuota ne, tai 10 millin kannalla olevia. Lähtisiköhän tuo tuolla pyöräyttämällä, niin lähtöhän se. En kyllä usko, että olisi kitkapyöräkä kulahtanut, että niin sen hyvää kunto sille näytti, eikä sillä nyt ole edes paljon ajettukaan, että niin joku muu sillä pitää olla vikaana tuossa hommassa. Ja sitten on jo ihmeiden aikakin ohi. Katsotaan. Tämä pitäisi lähteä tämä himmeli tästä poikkeen välistä tälleen näin. Jaha. Ruvetaanpas tutkimaan lähempää. Tuosta sitä rupeaa näkymään, niin katsotaanpas mikä tämä nyt on tämä funktio. Tuolla näkyy ensinnäkin tuo lautanen. Tuommoinen, mitä nostetaan sitten tällä vaijerilla kahvasta, kun käännetään, niin ylös tai alaspäin se männö. Ja se sitten tappoo tuota niin kitkapyöreen tuolla. Sitten kun vaihetta muutetaan, missä vahvempi puu on hävisikö se, niin tuota tällä muutetaan sitten kitkapyörän asentoa. Se näkyy varmaan siinä. Eli se muuttuu siellä. Tuo vetolevyn keskikohdasta niin kuin laajemmaksi ja toiselle puolelle. Eli siinä saadaan sitten niin kuin suunta vaihettua, kun se menee keskikohdan toiselle puolelle. Mikä se aiheuttaa nyt semmoisen, jotta niin tuota, tämä kun on hihnalla, kiilahihnalla vettää tätä systeemiä tässä. Että minkä takia se tämä vaijeri on sitten venyynä. Silleen, jotta niin se ei tätä niin kuin ota vettoa pialle siihen. Tämähän mennä hirveän tiukalle tässä kuitenkin. Ja pitäis pelata. Onko se tuo niin liukas sitten, että niin se ei pidä tuo kitkapyörä vai mikä siinä mahtapi olla. Katsotaanpas kun pyöritetään näitä teloja, että niin onko ne nämä jumissa sitten vai mikä siinä
Pannaanpas kamera tuohon asentoon, vaikka niin näissä tilaan, että onko nämä liian tiukalla sitten talveen ajatellen, että se ei jaksa sitä vettä, pitääkö ne löysyttää. Tuossa on tassauspyörästön välissä ja sitten tuo tassauspyörästön lukko toimii tuossa toisessa pykälässä. No nyt se otti tuonin mutta onpa aika jäykkä. Onko tässä jäätymiselimiä nyt sitten kuitenkin? Elikkä telat on vähän niinku liian pinkkeillä, että niin siinä ei riitä se momentti. Mä en pyöri kyllä mihinkään. Sinne tullaan jäätä varmaan tänne telaston väliin. Niin päin tuo suottaa muuten ollakin. Kitkapyörä on tuolla. Mikä pyörittää sitten vaihteiston kautta teloja tuolleesti. Ja siinäkin tullaan vielä niinku alennusvaihetta, kun siinä on ketjuvetto on. Ja tuolla on pienempi ratas, mikä pyörittää tassauspyörästöä. Ja sitten tuossa on tuo tassauspyörästön lukko systeemi, että sen pystyy sillä punaisella liipasimella tuossa vetohanikon alta niin piestämään irti. Eli käännyksissä suohan sitten tuo tassauspyörästö toimimaan. Telat näkyy olevan muuten jumissa. Eli näissä pitää tehdä semmonen homma ilmeisesti, jotta niin pannaanpas kameraa vähän ylemmäksi, niin nähdään tuossa enempi tilannetta. Niin siellä kun on nämä tapit, tuommoiset mutterit ja tuota niin tämmöiset koukkulenkit, millä kiristetään tällä akselilla sitten nuo telastot silleen niin kuin tiukalle. Saattaapa olla silleen, jotta ne on liian tiukalla. Ja sitten kun se kerryttää tuota jäätä tänne väliin, niin kuin nähdään tuossakin, että sitä on aika paljon lunta ja jäätä tullut tuonne, niin hirveän nahkeasti pyörii, kun se on tuolla, niin kuin noin. Tehdäänpä semmonen efekti tähän väliin, jotta niin lausutetaan vähän noita tuosta. Niin katsotaan, rupeeko tämä vetoa paranemaan tuossa. Ja sitten katsotaan tuota vaijaripatenttia, että mikä sitä vaikuu. Siihen vuon tuota, niin se on... Onko se 17 milliä? Joo, näkyy se olevan. Löysätään näitä pikkusen. Tuollainen puolitoista kierrosta, katsotaan tekeekö se mitään. Tää kierros pitää tuossa nyt männöä. Tuolla on tuommoiset pienet lukot, niin nuo pitää aakasta. Että suohan liikkumaan sitten nämä takimaiset pyörät on tässä ne, mitkä vettää tiukalle tuon telaan. Elikkä on sievettävät, niin aakastan noita liukuja pikkusen tuosta ja tuota niin sitten tieltä toiseltakin puolelta kopistella. Onkohan sille jäätä mitenkä paljon? Onhan siellä. Noin. Katsotaanpas nyt, kun moukutetaan vähän tuota akselia alemmaksi tuossa, että niin mitenkä sinä ruppaa käymään. Ja tää ruppaa pyörimään. Huomattavasti parempi. Vieläkin saapii vähän löysemmällä olla nämä tuota niin tuolta annetaan pikkusen. Ois pitkä hylsy parempi tuohon homman. Tuo on jo aika löysällä.
entäs nyt? Jää, siellä on välissä. Teloissa. Ja se tekee sen efektin, että niin tuota... Se ei sitten jaksa ennen vettä. Kitkapyörästäkin loppuu sitten jo pitoon ja se rupee luistamaan. Aika löysällä pitää olla nämä. Näköjään. Nythän niissä oli jo ihan tuota, niin tuo on vielä lausemmalla kuin tämä, että niin pitää tuota vielä vähän kopistella. Ja koska tuo meni tuota, niin semmoisen asettua. Kohta rupeaa luntakin tulemaan, niin saisihan nuo olla semmoisessa kunnossa, jotta niin pelloa. Ei tarvii jäädä sitten tuonne kylille tämän vehkeen kanssa. Tuo on noin lausella, pannaan tuota vielä vähäsen. Olisiko nyt hyvä? Joo. Nyt se pyörii jo. Ihan toisella tavalla ja tuossa olisi väliä ja tuossa olisi väliä. Noin, ja sitten kun tassauspyörän lukko irrotetaan tuolta, pyörii tuotella. Ja sitten toinen tuotella. Ja tuossa se taas yhdistää, kun se menee tuohon pykälään. Vettää kummatti. Selvä homma. No, eikä siinä sitten kun lukihtoo vaan nuo tuota sivukkota, niin mutterit tuolta. Olokaa nyt luissa asennossa, niin katsotaan miten se rupeaa käyttäytymään. Mihinkäs se tuli se 13 milli. Hylsy tuossahan se on, niin tuolta pannaan kiinni nuo. Noin, ja tuota niin toiselta puolelta tehdään sama homma. Tuolta. Noin. Jokuhan kysyy sitten sitä muovarroakin, että niin paljonko tässä telalingossa on. Niin muovara oikeastaan on tuossa, että niin tähän kun tulee se pelti, suojapelti tulee vaihteistolle, niin sen jälkeenhän tässä ei ole muita tikkuja eessä kuin nämä akselit vaan. Nuo nyt ei hirveästi jarruta, että niin tuota peltiä vastenhän se jää sitten mahastaan kiinni, jos tuota niin muovara loppuu, mutta tuolla jos ajatellaan paljonko tuo väli on niin kuin tuohon telan pohjaan, niin tuota saattaa olla joku semmonen 10 senttiä, 15 senttiä. Elikkä ei ihan hirveesti. Mutta kyllä se siinä mönkii menemään. Joo, jospa se nyt tämä ratkisi tällä hommalla, elikkä tuota vähän vetopallautettua vehkeeseen. Ihan hyvässä rasvassa kyllä olevan nuo kaikki. Vetolevy ei saa olla rasvassa, eikä tuo kitkapyörä, että niin muuten siitä häviää se veto viimeistään. Tuokin pitäisi olla niinku semmonen
semmonen kuivan sortin. Vaan tuota tämä homma sitten. Tämä veto, että niin minkä tautta se on löystynyt. Ruvetaanpa sitä kahtelemaan nyt sitten. Tämä raatalankahäkkyrä kun otetaan tästä poikkeen, millä sitä nyt on väliaikaisesti saatu kiristettyä. Eli tiukempi tuo kitkakontakti sua hän tuonne vetolevylle aikaa. Niin kyllä se tämäkin pitäisi riittää, mitä tämä niin oikeasti antaa nyt tähän. Mutta se varmaan oluna siinä nyt sitä, että kun tänne tarvitaan telastolle, jos nämä on jumissa oluna enempi panninkia, niin se on ruvennut sitten luistamaan tuolta. Ja semmonen huono puolihan siinä on, että jos tuota niin kuin pyöräkoneessakin on sama juttu tuommoisissa pyörävetoisissa lingoissa, niin liian isolla vaihteella jos työnnettää umpihankkeen, niin se tarvii hirveästi momenttia ensinnäkin sinne teloille taikka tuota niin pyörille. Niin se rupee sitten tieltä tuota niin antautumaan. Eli tämä kitkapyörä kun rupee luistamaan tuossa vetolevyyssä, niin se rupee syömään tuota kumipintoa tästä kitkapyörästä ja sen jälkeen sinne rupee käymään sitten sillä viisiin, että niin se syö sen kantikkaaksi. Ja saattaa lähteä sitten joltain osin poikkeen sitä niin kuin kumipintoa tuosta kitkapyörästä. Sittenhän se tekee semmoisen, että se rupeaa jäkältämään se veto ja tuota, niin lopulta se tekee semmoisen, että se pyörähtää aina niin kuin yhden kierroksen ja sitten kun tulee semmoinen kulmakohta sinne kitkapyörässä, missä ei ole sitä kumia vetolevyä vasten tuolla momentilla, miten se vettää, niin tuota, se lyöpi tyhjiä siinä ja se hankkoo sen sitten sököksi. Arjensin lingossa hän kävi silleen, jotta niin, se on niin pitkälti ajettu yhdeltä kulmalta puukin, jotta niin kumi oli hävinnä kokonaan tuosta vetolevyystä tai kitkapyörästä ja tuota, niin se oli sitten vetolevyä vasten tuota, niin, raatapyörä ajattana sen ja siitä on ruvennut sitten niin kuin irtoamaan jo aika paljon palojakin. Katsotaanpas tuota lähempää systeemiä. Niin se oli sitten juuri siinä tuon vetolevy, mikä niin kuin kampiakseli puolilta tullaan hihnapyörän vejoilla tämä, niin se oli niin karkea, että jos siihen olisi uuden tuon kitkapyörän laittanut, niin se olisi ollut hyvin lyhyt aikainen. Se olisi syönyt tuon kumipinnan sille karkealla pinnalla poikkea kokonaan, että ei olisi varmaan talavea pitäisi. Pito on hyvä, mutta se kuluttaa sitä kumia. Tästäkin kun ruvetaan nyt kahtamaan tuota vaijerisysteemiä, niin sehän on vaan kiinni tuossa kahvassa ihan suora tuolla. Sitten on tuommoinen niin kuin muovipielysteinen vaijeri, vai onko se edes vaijeri ja vai onko se jotain muovia tämäkin. Että, niin tässä on varmaan käynyt silleen, että se on ruvennut venymään ehkä tuokin. Ja ainut sietokohde näkyy olevan, kun tuota seurataan tuonne päin, niin se on tiellä. Ja tämäkin on jo tapissa. Ja sitten näkyy olevan vielä tuommoinen mutka tuossa tuota niin vetohommassa. Eli tämä linko kun tuli silloin, niin tämähän oli ihan hirveän löysällä ja tuosta sitä kiristettiin niin pitkälle, että se veto rupesi pelloamaan hyvästi siinä. Ja tuo mutkakin antaa vähän tuossa jousessa periksi sitten, niin kuin tällä tavalla. Sieltä kun kahvasta rutistellaan ja nähdään, että jaos vennyy. Sitten se mennöi tuommoisen välirissan kautta tuonne vetopuolelle. Tuonne noin. Mikä nostaa sitten tuota vetolevyä tuonne kitkapyöreen päin. Ja siellä on sitten vaan tuommoinen pallautusjaos tuossa välissä, jotta niin vettää tuo vetolevyn pois silloin kun tuota niin. Eli vettää toiseen suuntaan kuin tuo kahva. Ja nyt kun tältä kahvasta painetaan,
Niin kyllä tämä veto pitäisi periaatteessa riittää, jos kaikki on ok. Mikä tässä on nyttenkin. Kun vaijeri on kuitenkin sen verran löysällä. Elikkä tuo väli tuolla pitää olla irti sille, että niin veto ei saa olla vielä silloin, kun tuota niin kahva on yllällä. Muuten sinne käy sille, että kun tuota niin, jos tuo koko ajan niin kun jyrsis tuota kumipintoa tuossa pyörässä, niin se vaan kuluttaa sitä silloin, kun ei ole veto vielä. Ja silloinhan siinä on oikeasti vähän veto vielä, mutta jos ei ole kahvasta painettu, niin ei pitäisi olla. Ja sitten on vaikeaa liikuttaa sitä vaihesysteemiäkin, että niin, tämä hihnapyörä tai kumipyörä, kun heittää tuonne toiselle puolelle, niin jos olisi kiinni tuossa vetolevyssä, niin se ei oikein kunnolla kule silloin, kun se rupeaa jäkältämään tuolleesti. Eikä tässä auta oikeastaan muu, että niin, luulisin, jotta niin, tuo vika löytyy nyt tieltä, eli telat oli liian kirveellä. Silloin kun vaihdettiin telaa tähän hommaan, niin ne on vähän niinku ylimomentissa olluna sitten vissiin. Katsotaan miten tämä rupeaa pelloamaan, kun läjättää nyt näillä systeemillä. Joo. Jospa sen nyt jättäisi tuohon asentoon ja tuota, niin ei muuta kuin testiä perä. Pannaanpa siihen se lämistö paikalle tuosta ja tuota niin pitää käydä kopaasemassa pikkunen pätkä, että niin mikä siinä on se juttu tuolta paikka semmoinen tämä takaisin tuohon. Siellä on nuo kynnet. Kyllähän näihin varmaan huolto-ohjetti löytyy jostain vaan. Ei ole tuota niin itellä semmosia olemassa, että niin niissä olisi varmaan nuo telojen kiristysmomentit ja kaikki sanottuna, että niin paljonko ne pitää suurin piirtein olla. Vai eipä siinä. Pian asia on tuo juttu, että niin tuota ei ole tuo kitkapyörä kulunut. Se on semmonen paikka yleensä näissä linkossa, että niin se kulahtaa aika äkkiä, että jos se on semmoisella pakkokäytöllä hyvin pitkään, että niin vetoja ei minua ruveta piisoamaan. Mutta tuota, tämäkin on niin tankkeen liikkumaan, että niin ei sitä käsin työntele varmaan kukkaan. Pitkin hankia, että niin se ei käytännössä liiku niin kuin minnekään. Että se pitää kyllä suoha tuota niin jonkunlainen veto siihen vielä konepuolelta, että niin se yleensä liikkuu minnekään. Pyöräkone vielä nyt jotenkin kulukkoon. Se ei ole ihan niin arka sille, mutta tuota ne telat vastustaa. Ne kun sitten pakkasessa käpeittyy ja lunta on tuolla välissä ja kaikkea. No eipä nyt tuo meillä mennä kiertelemään, mikä sitä nyt ahistaa. Niin tuota tarvitaan vähän enempi momenttia tuohon telasysteemiin. Onko siinä tietä välissä vai meinkö se nyt jo miettii? Kyllähän se nyt tuohon pitäis mään. Nyt se rupes menemään kun mainitit. Noin. Kyllä se tuo kitkapyöräveto toimii ihan hyvästi, kun se on kunnossa, mutta tuota niin kaiken paras on semmonen hydrostaattinen tuota niin voimansiirto, eli hydraa on liikalla käytännössä pelloissa. Sillä saisi paljon paremmin vajoin ja tuota niin sopivat öljyt sinne loottaa, niin se pelloo pakkasessakin. Joo. No eipä siinä. Käännettähän nurin ja kokkeilla.
lepullahan siitä se leviää, jos se tuolla vaan, niin tulee ihan vähän takaisin. Noin. Siinä se on. Sitten jouttaa tämän hässäkkä poikkeen tästä välistä. Eroistuna pensat ihan pitkin poikin. Korkki kiinni. Polttoainehanaa pannaan auki tuolta ja liitetään koko systeemiä. Kyllä se jo käsin kulukkoa paljon paremmin kuin ennen. Liikaa momenttia, ylimomentti. Ei voi mitään. Ei muuta kuin ne vähän kääntyy tämä systeemi ja katsotaan, miten se jysähtää. Piisaa, lähdetään kokeilemaan pikkupätkä tuosta, miten se lumille. Siinä se vika on. Liian tiukalla telat. Ei passo jäätä olla tulla välissä hirveästi, niin tuota niin jos on tiukalla telat, niin se rupeaa sitten vähän niinku jäkältämään. Ei toi. Nyt toimii ihan hyvästi ja
tuokin veto riittää. Nuokin tietää niin nuo vaijerit on vähän semmosia rimpuloita, että niin tuota, voi olla, että niin nuo joutuu sitten vaihtamaan joskus. Kyllä sillä nyt tämän talven pian se on ihan varmaa, että niin ainakin toivottaa. Ajetaanpas tuo sojuutsi sisään. Käyn vaan sitten kahtomassa ressutallin kuulumisiin. Tästähän sitä linkourroa lähdetään menemään tuonne ressutallille päin, niin nähdään missä kunnossa se tämä nyt on. Niin kuin näkyy, niin tiellä on toisinpäin, että niin katolla ei ole oikeastaan yhtään lunta, mutta sivulla on aika paljon. Niin tässähän pitää nyt ruveta tekemään silleen, jotta niin lapiolla visko sitten yksi päivä nuita tuonne sivumalle vähän, että niin se kun rupee nuoskautumaan, niin sitten se rupee painamaan noita sivujakin tuossa. Mutta katsotaanpa sisältä, jotta niin onko siellä hasartia tapahtunut yhtä. Mennään kahtomaan. Niin kuin näkyy, niin tuota putket on aika hyvässä kunnossa. Ei oo muuten sähköt vielä niin. Aika pimmeitä on, mutta pannaanhan tuosta oveen aakin, niin nähdään. Näin hyvänä on säilynä tämä. Ei ole mitään ongelmia. Niin kuin tuoltakin harjalta lähtee kahtomaan näitä putkia, niin vaikka siinä on lunta ollut vielä, niin ei ole mitään. Muoto on säilynä ihan niin kuin symmetrisenä. En tiedä, liikko se narujen vaikutusta vai mitään on, mutta niin kuin tuolta näkyy, että lumiraja kulkoo sitten noin. Ja toisella puolella on sama homma. No nyt se heräsi tuo lamppukin, että sekin on talviunilla. Niin tuota, tämmöistä touhua. Ja nämä pitää nämä sivut ruveta ruoppaamaan, että se ei käy semmonen implosioilmiö, että niin sisäänpäin päin tuota, niin pullistuu koko systeemi ja räjähtää. Eihän siinä. Jonnin verran on tätä lunta tuossa, mutta kun se on jäässä, niin ei se muoto muutu. Että niin kuin toisellakin puolella, niin aika tasaiset seinät on. Tällä toisella puolella on vähän enempi. Joo. Tämmöstä juttua. Aika näyttää, kun kevää sen piästää, että niin, onko se vielä läjässä. Katsotaanpa tuota runkoliinia jo tuolta, niin noita kun vähän passailoo silleen niin kuin putkia tuossa niin kuin linjaan, niin nähdään, että niin ei siinä hirveästi ole karvuutta. Ei pitäisi olla yhtä. No aika linjassa. Semmosta se talvitietä, että särkyy vehket ja paleltuu itsekin. Joo, on sitä nyt ihan riittävästi. No tuo pärjää tuossa, mutta talon katolle sitä ei ole kertynyt, että niin on se ihme juttu. Se on vaan tuollaisen kinkaman pyöräyttänyt tähän laittaa, että niin. Tää tuli käytyä tuossa eilisessä päivänä kahtomassa, niin parikymmentä senttiä on. Niin kuin näkyy, että tuollakin laajassa, niin on hirveän vähän. Keskellä vähän enempi, mutta tuota niin laajoilta mennöö sitten tuolle. Mut karkeasti semmonen parikymmentä senttiä. Tuo on vaan tuommoinen kinkama tuossa piässä. Pitää niitä ruveta puottelemaan sitten. Kun se luppaili vielä lisseekin. Se on nyt tämmöstä sitten. Joo. Semmonen on stiikan värkki, niin tuota
Ihan hyvä kone on kaikin puolin muuten, mutta semmosia pikkujuttuja sinne näkyy olevan Jannin verran, että telasto pitää olla tietyllä kirreveillä ja sitten nuo vaijerit on vähän semmosia, että nuo varmaan männöön vaihtoon sitten, niin kuin oli puheen, ja sitten on tuo heittosiipi tuolla tosiaan, että siinä oli niitä välikalikoita ja on heitsattu ja tehty vaikka minkä näköistä, mutta kyllä sitä hyvää kone tullaan, kun askarrellaan ja kyllä sillä talven pärjää. Vaatii vähän semmoista niin kuin harrastustoimintoa tuossa toin perään ja ei kannata toivoa menettää, että ei semmoista niinku voliohattua kannata vielä piehän vettää tuossa pipooksiosta, niin kyllä tämä pelloo. Pyöräkoneet on hyviä kanssa, mutta tämän kanssa nyt yritetään pärjätä. Ensi talveksi kehitetään tuohon vähän jotain muutakin vielä, että tämä talvi tässä nyt katellaan ja etsitään nuo taavit, mitä siinä on. Eipä siinä sen ihmeempiä. Ei muuta kuin ruveta kahtelemaan, että milloin se puottaa uutta lunta. Päiväkin on jo vähän pitentynä, että pitääkö tuo rupea olemaan jo kevättä. Ei sillä näyt. Lunta on hirveen määrä. Vai eipä siinä. Palataan astialle.